Olen Samula Haverinen, Ilmatieteen laitoksen väitöskirjatutkija. Tutkin kasvihuonekaasujen vaihtoa Pallasjärven valuma-alueen eri ekosysteemeistä. Täällä Lomppalonjänkän tutkimusasemalla tutkitaan subarktisten suoekosysteemin hiilenkiertoa maassa, vedessä ja ilmassa. Asema mittaa yötä päivää hiilidioksidin ja metaanin liikettä suon ja ilman välillä. Lisäksi asemalla mitataan lämpötilaa, kosteutta, tuulta ja muun muassa rahkasammalten kasvua. Siis lähes kaikkea. Tutkimuksessa on vahvasti läsnä ilmastonmuutos ja sen vaikutukset tämän alueen eri ekosysteemeihin. Erityisesti pohjoisilla alueilla vaikutukset ovat merkittävät ja lämpeneminen on muuta maailmaa tuplasti nopeampaa. Tämä vaikuttaa ja tulee vaikuttamaan puiston alueen kasvi- ja eläinlajien elinolosuhteisiin. Monet eteläisemmät lajit levittäytyvät pohjoisemmaksi usein paikallisten lajiston kustannuksella. Esimerkiksi puurain noustessa yhä ylemmäs tunturiin paljakka-alueet vähenevät, mikä vaikuttaa Kiirunan elinolosuhteisiin. Pohjoisilla alueilla kasvihuonekaasutaseiden muutokset lämpenevässä ilmastossa ovat vielä melko huonosti tunnettuja. Mittauksilla ja tutkimuksella pyrimme parantamaan näitä arvioita, jotta voisimme ymmärtää paremmin, kuinka tulevaisuudessa luonto ja sen ekosysteemit tulevat muuttumaan. Viime aikoina Pallaksen alueella kasvihuonekaasuihin liittyvän tutkimuksen painopiste on kohdistunut veden järjestelmiin. Pohjoisista järvistä ja virtavesistä vapautuvan hiilidioksidin, metaanin ja ilokaasun määriin liittyy vielä paljon epävarmuuksia. Tämän vuoksi Pallasjärven valuma-alueen koko järvien ja virtavesien verkosto on nyt intensiivisen mittaustoiminnan kohteena. Tulosten jälkeen voimme tarkastella koko alueen maaekosysteemeistä ja veden järjestelmistä vapautuvien kasvihuonekaasujen määriä yhdessä ja luoda selkeän kokonaiskuvan koko alueen kasvihuonekaasutaseesta. Olen Heikki Henttonen, metsäeläintieteen emeritusprofessori Luonnonvarakeskuksesta. Olen tutkinut täällä Pallaksella vuodesta 1970 lähtien pikkunisäkkäiden, siis myyrien, sopuleiden ja päästäisten runsaiden vaihteluutta ja kaikkea muutakin ekologiaa. Pikkunisäkkäät ovat pohjoisessa luonnossa tärkeä avainryhmä, koska niiden kannanvaihtelut vaikuttavat sekä kasvillisuuteen sekä petoeläinten vuosittaisiin runsauksiin. Tämä puolestaan voi vaikuttaa piiristä määrään. Pikkujyrsijöiden kannanvaihteluiden tutkimus on pohjoisella alueella ympäri maailman ollut yksi populaatioekologian peruskysymyksiä. Tärkeän uuden piirteen tähän tutkimukseen tuo parempi ymmärrys ilmastonmuutoksesta. Pallas on erinomainen, suorastaan maailmanlaajuisestikin ainutlaatuinen alue näiden ekologisten ongelmien tutkimiseen. Eläimistö on täällä monipuolinen, koska eteläiset ja pohjoiset lajit kohtaavat näillä leveyksillä. Yli 50 vuoden tutkimusjaksoni aikana myyrin ja sopuleiden runsauden vaihtelussa on näkynyt yllättäviä ja voimakkaita pitkäaikaismuutoksia, jotka saattavat liittyä ilmastonmuutokseen. Talven lisääntyminen on sopulien runsautumiselle olennaista ja yksikin parin päivän vesisade tammikuussa voi romauttaa sopulikannan.